Luvassa on Eldritch Horror ja nyt mennään vauhtista. Yes. Eikä siinä. Tervetuloa Eldritch Horroriin. Suuri muinainen uhkaa 20-luvun maailmaa ja vain Akachi Onielle ja Ashcan Petri, joka aloittaa appropriately Oulusta, pystyvät pysäyttämään tämän kauheuden. Ja aika lähtee käyntiin, kun sanotaan, että aika lähtee käyntiin, ratkaisemme kolme mysteeriä ja homman paketissa. Kuka on sinä? Minä olen Angry Mandaloriani, olen pelannut tätä, ja kuka sinä olet? Minä olen Riiloi, olen lukemassa täällä, ja tosiaan kiitoksia teidän ihastuttavien lahjoitusten, niin kaikki nämä tekstit, mitkä korteissa on, ne heitetään suorilta jaloin suomeksi, normaalistihan ne on englanniksi. Minun tehtäväni ei ole mitään muuta kuin höpöttää ja pilattaa kauhuaspekti tässä pelissä. Kyllä, ja aloitamme setupista siitä, että luemme tuon lisääristä tulleen preludikortin ja sitten lähdemme suorittamaan setuppia. Aika päättyy siinä vaiheessa, kun ratkaisemme kolmannen mysteerin. Tai siinä vaiheessa, kun Asatot pistää kaiken palasiksi. Kyllä, siinä vaiheessa, kun Doom eteneen ollaan. Yes. Olemme valmiita. Ja eikä siinä. 3, 2, 1, aika. Kaveri kiipelissä. Olit justiinsa saanut mukavasti käärittyä itsesi viltin vällyjen väliin ja tyynyki oli sopivan viileä, kun jotkut talipallot tuli ja nöysivät sinut pois punkastas. Sen sijaan, että pääsisit nukkumaan rauhallisesti omaan petiin, sinut on viety kivialttarille ja joku toinen onneton, jolla on myös tuo tyynyn kuva naamallaan, makkaa sinun vierelläsi. Tätä kaverilla menee paljon huonommin, kun sitä meinaa kohta kultisti tikasta tikarilla suoraan sydämeen. Onneksi kultistit ei koskaan käynyt partiossa ja niillä on niin huonot sidontataidot, että sä pystyisit livahtamaan karkuun tästä. Mutta haluaisitko tehdä sillä lailla ja jättää kaverin pulaa? No et tietenkään halua. Siinä vaiheessa kun terä lävähtää alaspäin, niin sinulla adrenaliini röjähtää ylöspäin ja sujahdat pois niistä huonoista kahleistasi ja heivaat ruhoosi tuon hyökkääjän ja uhrin välille. Se terä uppoutuu olkapäähäsi ja missaa sydämesi muutamilla senteillä ehkäpä, mistä tiedät, et ole lääkäri. Sinun kun olet heivannut tuon tikarin irti olastasi ja saanut tintattua kultistin turpaan niin, että se on poissa pelissä, vapautat tämän sinun uuden tyynyn printin kasvoin kuvatun kaverisi. Ja päätät, että kultistit ja kaikki paha saa maksaa ja muita sisäelimiä samalla hinnalla. Setupin jälkeen jokainen investigaattori voi käyttää 2 helaa saadakseen 1 character unique assetin. Aion tehdä tämän molemmilla. Ja meidän antisankari ja pahis Doodles on Asafot, demonisulttaani. Ääliä jumala, joka istuu keskellä kaikkia ja levittää hulluutta ja kuolemaa. Sen siemenet valuvat alas tähdistä ja uhkaten räjäyttää maailman kahtia. Yes, loput setupista. Ensimmäinen klue spavnaa 3. Rööri avautuu Antarktikalle. Rööristä pullahtaa ulos yön nihkeä kamppi. Ja reservi täyttyy ja saamme ensimmäisen mysteerin. Ensimmäisenä mysteerillä saadaan ne siemenet, joita demonisultaani levittelee. Ja yksi niistä siemenistä on vihreä kometta, joka on pujunnut taivaalta. Ja se sitten, vaikka se onkin osunut maahan, niin se koko ajan vain myöriytyy syvemmälle maan kuoreen. Siinä vaiheessa, kun tämä kortti saapuu peliin, laita mysteeritokeni tunguskalle. Encounterina investigaattori tunguskalla voi yrittää löytää, että missä se onkaan tämä vihreä kometta silmällään. Ja jos hän pääsee läpi, niin hän sitten onnistuu löytämään sen. Voi käyttää 2 klueta saadakseen 1 pööpötokenin, eli Eldritch-tokenin tähän korttiin. Mytospacein jälkeen, jos tässä on tässä tilanteessa 1 pööpötokeni, mysteeri ratkeaa. Selvä. Setuppi loppuu. Otetaan äsken lead Petrillä vauriota ja otetaan ensimmäinen character unique assetti, joka on tohtori Hiram Uffram, saan 2 klueta ja voin diskarroida klueilla monstereita, mutta en aio tehdä sitä. Sen jälkeen otetaan Akachi Onyelillä sama homma, saadaan Akachi Onyelillä character unique assetti. Eric Weiss. Okei, ihan täysin hyväksyttävää. Aloitetaan ensimmäinen vuoro. Vedetään äsken piitillä pikajunalla 16, travelöidään tunguskaan, otetaan fokus. Ja sen jälkeen Akachi Onyelillä liikutetaan itsemme pyramideille, otetaan fokus. Tunguska tuo mysteeri-encounteri.
Eli silmä heitto. Näkyykö meteoriitti? Silmillä näemme. Doggo auttaa. Doggo ei auta. Käyttää fokus. Fokus auttaa. Onnistuu. Joo. Eli otat pöypätokenin. Kyllä. Käytän kaksi tueta ja pistetään yksi Eldritch-tokeni kortille. Pistetty. Akatsi on eläjä metsässä. Jortakossa. No, täällä on niin ihastuttavan rauhallista, kun ei ole kaupungin valoja eikä mitään muuta höpiäisiä, niin sä voisit vähän sen harjoitella meditaatiota. Ja huomaat, että sä meditoit ja funtsit tarpeeksi syvälle, että mikä onkaan, kun mitokondria is the powerhouse of the cell, niin huomaat, että sä oot nytten sä voit käyttää yhden fokuksen, jota voit saada yhden skill improvementin. Käytetään fokus, improvataan lorea. Ymmärrät solutoimintaa. Pong. Pongin mukaan, eli nyt tulee ensimmäinen mytos, klue. Ruumori. Klue tulee yköseen. Ja 5 pööpötokeenia. Tähtien syöjä. No, ensiksi kun kähtelet niitä kaiken maailman näitä tähdenlentoja, kattelet, että nyt on kyllä hyvä tuuri tulossa, kun näin paljon pystyypi toivomaan, mutta alas. Sitten huomaat, että eihän siellä, kaikkihan menee johonkin tommoseen outoon sumuun, että se siitä onnesta. Ja katsot tätä kauhistuttavaa pimeyttä, mikä syöpi kaiken tähden lennon ja muut kuun valot. Huhu. Encounterina. Investigaattori jo tilassa, missä on portti, voi yrittää häivyttää tätä pimeyttä. Hän voi käyttää klueta puolet pelaajien määrästä, eli 1, saadakseen tämän rumorin selvitettyä. Siinä vaiheessa, kun pööpätokenia ei ole tässä kortilla, niin kaikki portit lähtevät pois ja sitten doomi menee nollaan, jonka jälkeen huhu ratkeaa. Reconingilla 1 pööpätokeni lähtee sen perusteella, että kuinka monta porttia tässä laudalla on sama kuin tämänhetkinen omen. Ok, tuo on paha. Se ei ole hauska. Mytosvaihe loppuu, ensimmäinen mysteeriratkija. Se oli nopeata. Ja aivan fantastinen tuuri. No, eipä tässä mitään, se on kuule huono enne, sanoo seuraava mysteeri. Nimittäin paha enteinen kuu saapuu yötaivaalle ja näkyviin kaikille ja se ennustaa suoraa tuhoa saman tien. Siinä vaiheessa, kun investigaattori sulkee portin, joka on sama kuin tämänhetkinen omeni, hän voi käyttää 1 kluen laittaakseen pööpötokenin tälle kortille. Siinä vai mythospacein jälkeen, jos tässä on pööpötokena ja tässä tilanteessa 1, mysteeri ratkeaa. Okei, tämä on ankea. Seuraava rundi. Pidetään äsken piitillä, mennään pikajunalla 16, mennään pikajunalla 19 ja sieltä Shanghaihin. Sen jälkeen otetaan fokus, koska ei ole mitään fiksu. Itse asiassa käydään kaupassa. Otetaan velalla. Todennäköisesti tulette kuulemaan nämä sanat aika usein tässä pelin aikana. Astuteen researcheri, joka antaa 2 täskiä. Yritän täskillä kämplittää tämän pois. Otetaan no tai enemi ja heitetään Prairie Flois pois. Saan yhden kluen. Tämä täyttyy ja sen jälkeen Akachi Onelellä. Käytetään Akachi Onelien ominaisuutta. Katsotaan 2 päällimmäistä keittiä stäkistä. Valitaan Lontoa, jätetään se päälle ja tämä menee pois. Ja sen jälkeen hinkataan itsemme Roomaan. Shanghai tuolle Petrille. No, siellä on viemärit mennyt tukkoon ja kirjat vaan valluu siellä veden yläpuolella. Sä saat aika vikkelä kaverin, saat 1 random Tomea Assetin tekijästä. Ok, sieltä saadaan kirjoja. Ok, täysin turhaa. No, se turha kirja antaa sulle sen verran motivaatiota, että ajattelet, että mä oon tarpeeksi ronski. Kyllä mä voin pelastaa vielä enemmänkin näitä kirjoja ja riskitesti. Riskitesti. Ja onnistu. Tarvitsen 5 tai 6 onnistuakseni. Ok, no ei se haittaa, koska sä kuitenkin onnistut ja sinä pelastat sen monta kirjaa sieltä ja improvat lorea. Yes. Sen jälkeen menemme seikkailemaan Rooma. Adventure time! Rooma. No, sinä saat erikoispassin, että pääset tuonne Passetidin Borgoon. Tämmöinen väylä, mikä yhdistää Vatikaanin ja Kastellin Sant'Angelo. Tää lähdet kahtelemaan siellä seinällä, että minkälaisia siellä on tämmöisiä. Löytyköhän täältä jotain semmoisia salaovia tai huoltokäytäviä? Silmällä tutkailet, löydätkö? Silmätesti. Onnistu.
löydät huoltokäytävän ja siellä on no selli, mikä on aivan täynnä kaiken maailman maagisia kirjoituksia. Saat yhden kluen. Okay. Sä lähdet kyselemään noilta papeilta siellä, että mikä onkaan tämän homman tarkoitus, what is the thing? Mutta ne ei mielellään puhu sulle, kun sinä on ängyjä, kun sinä löysit tämän, sun miinus yksi käsi. Influencer rahaa, kuunnelkaa minua. En tarvitse kluoja, jätän kluoja, riirrollotaan. Ei onnistu. No, ne ei puhu sulle ja sinua pelottaa vankila, menetät yhden sanitin. Voi ei. Pong. Ja seuraavaksi mythos. Meillä tapahtuu, omeni etenee, onko sinistä? On, yksi niin. Tuumi etenee yhdellä. Reckoningit. Ja yksi pöypätokeni lähtee. Kyllä. Sitten ei ole pöydällä reckoningia, velka saavuttanut. No, sinun velkojathan on tietenkin hitmenit. No nyt kun hoksasit, että sä vähän sen hämärältä pankilta nyysit rahaa, niin tulee aseistautuneita miehiä tulee kyselemään, että anna nyt meidän rahat takaisin. Ja sinä yrität tintata niitä riskitestillä pois. Tint! Onnistuu. Väkivalta on ratkaisu. Velkaa ei ole. Kyllä. Opintovelka on helppoa, mitä te puhutte. Aivan. Oliko enää rekonteja? Ei ole muita rekonteja. No röör avautuu. Röör avautuu, kuten ennustettua Lontooseen. Rööristä potkahtaa ulos jotakin erittäin kevyyttä. Leparimies menee Afrikkaan. Ensimmäinen Afrikka-seikkailu. Pistä se päälle, suflaa loput. Jees. No ei siinä kuule mitään, että siinä vaiheessa kun mysteerit menee ja asiat etenee, niin sä saat tällaisen, no, mykkälahjoitus ilmaantuu ja siihen sisältyy kutsu, että voisit osallistua tuollaiseen maanalaisten kuumien lähteiden rentouttavaan viikon loppuun. Ja voisit liittyä sitten muiden vieraiden joukkoon opiskelemaan kaikkia atleettista, akateemisista tai jopa taiteellista juttua. Ja eventtinä. Jokainen investigatori resolvaa yhden näistä. Joko recoveraa yksi hela ja saniti, tai menetä yksi hela ja saniti ja saat yhden talenttikonditionin. Onko vain mahdollisuus? Otetaan talentti äsken piitillä. Ensimmäinen talentti, sehän on attuneet. Saan kaksi loitsua. Heitä yhden loitsun pois. Tämä ratkaisee mun tyhmyyden. Otetaan arkeen insightti. Ja Akatsi Onyölellä vaan hiilataan yksi molempia. Yes. Okei, aloitetaan. Aloitetaan Shanghaista, käytetään arkeen insightia ja valitaan Akatsi Onyele, heitetään käytetään, kyllä, eli kolmella novalla, neljällä novalla, minus kakosen novalla ja käytetään attun, eli saadaan siitä plus kakonen, flipataan tämä ympäri. Paljonko? Se halusi suksessia. Kyllä, se halusi suksessia. Okei, niin yritetään onnistua tässä. Ja yksi suksee. Yksi suksee. Ja no niin, se on kirjatesti. Kyllä. Tarvitaan näin. No sinun todellisuus menee sekaasi. Saat hulluskonditioni, ellet heiva tätä pois. En minä tarvitse tätä enää. Se oli nopeat. Yes. Ja annetaan Akatsi Onyölelle yksi spelli ja sitten sitten otetaan pikajuna 15. Elikkä, Akatsi Onyölle vai? Joo, annoin sen jo. Mm-hmm. Ja sitten Akatsi Onyölle, sehän vaati yhden kluen rumori. Yhden. Kyllä, mennään Lontooseen, keskitytään. Ja sen jälkeen äsken piiton kaupungissa. Into the city. No, sinä olet altruistinen ihminen, niin tietenkin suomalaisten hyvyydestä oppineena ajattelet, että minäpä autan näitä köyhiä ihmisiä. Yrität influensoida niitä käpälillä. Kättelet niitä. Onnistu. No, kaupunkilaiset on hyvinkin iloisia, että ai vitsi, tämä Oulusta tullut jävikkähän on aivan totaalisen naftityyppi, että he antavat sulle vähän sen tietoa. Saat yhden talenttikonditionin. Joo, okei. Saadaan talentti. Practice oli erittäin hyvä. Akatsi Onyölle menee rööriin. Rööri on menneisyydessä. Huomaat, että sä oot tällaisten antiikkisten tieteellisten välineiden keskellä. Paperit mukaan tuollainen risainen kalenteri sanoo, että vuosi on 1771.
Sä läpäset vähän, käy vähän läpi niitä papereita, kahtelit, että mikä onkaan the clue ja mikä onkaan näiden, näiden kokeilujen luonne. Se on Lore-testiä. Lore-homma ja saadaan Erik Weissista yksi ylimääräinen noppa. Onnistuu. No se on kummallista kursiivia, mutta kyllä sinä ymmärrät, että Joseph Courvain käytti tätä laboratoria, että saisi kuolleet velhot takaisin henkiin tuhkasta ja että voisi sitten repästä niistä kaiken maailman taikatietoa. Näitä lappuja hyödyntäen sä suljet portin. Suljetaan portti. Mitä se ruumori halusikaan? Ruumori halusi... voit käyttää clue equal to half of person amount, eli voit käyttää cluen, että se menee pois kokonaan. Ja mysteeri halusi, että minä myös käytän yhden cluen silloin, kun minä suljen portin. Kyllä. Ratkaistaan mysteeri. Mysteerille pööpö. Kyllä, ja suljetaan rööri, menee Coordinate Veiliin, tele-evakuoidaan Carrier Night Guardin päälle. No kaikki muut näissä, mitä informaatiota löytyy, niin voisi olla hyödyllistä. Voit tulla delayediksi saadaksesi yhden spellin. Tulen delayedetyksi, valitsen tulla delayedetyksi, saan Blessing of Isiksen. Yes. Pong. Ja pongin mukaan mehän edistytään punaisia portteja. 0. Sitten se tuokaan ei vaikuta rekoningit. Rekoningit. Tuo ei tee mitään ja minulla ei ole mitään rekonoita vaan. Onpas herkullista, rööri on. Rööri avautuu pyramideille. Rööristä änkeä ulos jälleen jotakin kevyyttä. Aave. Tuhoon emäntä. Vanhan naisen sormet lärväytyvät läpi tuollaisen pororeppanan sisäelimiä, mutta siitä se kuulemma kahtelee tulevaisuuteen. Se on hyvin verinen, yllättävää. Loppupeleissä hän varoittaa, että nyt on tulossa paha juttu johonkin isoon kaupunkiin. Eventti. Disasteri tapahtuu, ellei sitten investigaattorit lössinä käytä yhtä klueta. Käytetään yksi klue. Disasteri ei tapahdu. Alright, seuraava vuoro. Äsken piitillä käydään kaupassa yhdellä napalla. Ja otetaan veleikkaa, ostetaan. Tumaroin. Tätä surullisesti velalla Colt Revolveri. Ja sen jälkeen vaelletaan tuonne Heart of Africaan ja täällä noustaan pystyyn. Ja sitten lähdetään taistelemaan Leopardin miestä vastaan. Leopardin mies haluaa ensiksi willpower-testin. Saan yhden suksessin, en menetä sanittyä. Ja käytetään Colt Revolveri, otetaan plus kolmonen amputestiin ja heitetään sitä kuudella nopalla. Menehdy, please. Dokko puree sitä. Dokko ei puree sitä, minä tarvitsen tuon klueen. Tehdään siihen yksi vahinko, se tekee minun yhden vahingon ja emme etene sen enempää. Voin täyttää tämän. Ja sen jälkeen Akachi on jäljellä. Yritetään mennä rööristä läpi mistofrileillä viidellä nopalla. Keskitytään, heitetään tämä uusiksi ja nollasuksessia mistofrileihin. No sinulla on mumiinaa tulle. Jos rollasit yhtään ykkösiä, niin tämä menee ömäppiin. No. Siinä meni Akachi Onelle. Sen jälkeen käydään Carrier Nightcountia vastaan säälittävä kamppailu. Willpoweria yksi sukseen willpoweriin, menetetään yksi sanity, mikä ei sinänsä haittaa, mutta sen jälkeen säälinopalla päihitetään tuo ja itse asiassa, kyllä, pääsisin molemmat testit, en aiheuta siihen vahinkoa. Minä evakuin tämän 12 ja menen itse siellä perässä, en ota encounteria. Yes, eli pöng. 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 Se tarkoittaa, että omeni etenee, montako löytyy? 2. Doomia tulee 1-2 ja tästä lähtee 2 pp-toksua. Ei lähde, koska ei ole rekoningi. Oh, anteeksi. Joo, monster surke tapahtuu. Kyllä, monster surke tapahtuu. Antarktikaan tulee tuommoinen ja tsuukki. Ja sitten tulee tralli ja goatspawni. Tämä ei ole hyvä. Ei siinä mitään, saat klue vielä sinne laittaa. Klue ilmestyy Roomaan.
aika juoksee, sinä et. Sä katot peilin ja katot, että kyllä se on varmasti mennyt rikki. Nämä kaikki maailman kauhut ja epäonnistumiset ja avaimen putoaminenkin on ikkäännyttänyt sinua aivan mahdottoman väärän. Sä et tunne olevasi yhtä ronski kuin aiemmin, mutta eikä pääkään toimi ihan samalla lailla niin kuin se ennen toimi, vaikka ei siinäkään kehumista silloinkaan ollut. Ongoing. Siinä vaiheessa, kun tämä kortti saapuu peliin, jokainen investigaattori impeiraa yhtä skilliä, jonka haluaa impeilata. Joo, impeirataan molempien loreita. Reconingilla lead investigator impeiraa 3 haluamaansa skilliä ja sitten tämä lähtee öömäppiin. Emme pelivirheen. Mysteeriä tänne ratkita. Olisi pitänyt. Kyllä. Anteeksi. Se on nyt ratkennut vähintään ja uusi tulee vielä kehin. The viimeinen. Viimeinenhän onkin vanha kunnon tuttu vihriä liekki. Hienoa. Kyllä. Kultisti on pitänyt grillijuhlia ja ne on sitten lausunut väärät tulitikut mukaan. Ne on sytyttänyt tuleen ja tämä vihreä liekki leimahtaa ja notskipaikasta ja lähtee kipittämään karkuun pitkin sitä kodan kattoa ja seinää. Että ei me saatu edes grillattua makkaraa, koska sehän on Tulsa Epic Monster, joka saapuu satunnaiseen tilaan. Se tulee 15. Herkullista. Mitäs Facein jälkeen, jos Tulsa Epic Monsteria on tintattu vaahtosammuttimella tarpeeksi, mysteeri ratkeaa? Selvä. Uusi kierros. Otetaan Akachi Onoella ensiksi. Mennään Buenos Airekseen ja otetaan laivalippu. Sen jälkeen äsken piitillä kävellään Tulsan päälle, keskitytään. Kyllä, ei pysty mitään muuta tekemään. Sen jälkeen Akachille Buenos Aireksesta Buenos Aires. Buenos Aireksesta Buenos Aires. Sä lähdet höpäjämään tämmöisiä kaiken, ihan hetken taikakeskusteluja pitämään maahanmuuttaja Shmakovin kanssa. Saat yhden non-incantation spellin. Otan täällä vielä sufla, koska en muista, että suflasin, kun minä kun diskardoin tuon. Ja sieltähän löytyy non-incantaatio spelli. Non-incantaatio. Sehän on Cold Storm. Joo, sä sitten kuulet siellä läheisessä kellarissa koputusta, että päästätte ulos! Yhtäkkiä Shmakov alkaa tinttaa sua turpaan. Se on yllätyshyökkäys, joten -1 strena. Ei Shmakov, älä tapaa minua. Onnistuu. No, sinähän tinttaat sitä Shmakovia kuuppaan ja vapautat uhrit ja sitten yksi heistä antaa sinulle siunauksensa. Saat boon conditionin. Oh. Se on blessed. No hashtag Pentti Pappi. Sen jälkeen yrittää voittaa peli. Eli Tulsan taistelu. Minun sekin on se willpower-testi. En onnistu. Menetään 3 sanityä, mutta se ei haittaa. Ja sitten otetaan Colt Revolveri ja -1 taistelulla ammutaan vihreä liekkiä. Käytetään tuohon practicedi. Saan ylimääräisen nopaan, niin saan riidolta yhden tuloksen. Yksi suksee, riirolle practicedillä, tukea auttaa ja keskitytään. Tintataan siihen 1 vaurio ja ei vielä voiteta peliä. Ja otan mä siitä 2 vaurioa ja menemme puolivyöhykkeelle. Eli mitos? Myyttinen vai? Pong. Sieltä edetään vihreälle. Tulee 1 pääpätogeniduumi. Yes. Ei ole muita vihreitä. Ei ole muita vihreitä. Monster surke. Elikkä ei ole monster surke kohdetta. Röör avautuu Shanghaihin. Sieltä änkeä ulos. Kultisti. Ja kluespavnaa. Kluespavnaa. 13. Toivon kipinä, joka ei ole tullut Tulshasta ainakaan. Muistelet vähän sen sinun lapsuuttasi ja sitten muistat sieltä jotain hyvin, hyvin varhaista silloin, kun oli tiitiäinen, joka justiinsa osasi nousta seisoskentelemaan. Niin se oli hyvin semmoinen rauhoittava lorurytmilaulu, joka silloin, kun pelotti, niin auttoi rauhoittamaan. Pikkusen, vähän vähältä sä muistelet, että miten sinä meneekään, että se onkin tuiki, tuiki, tuomio, tähtönen. Ja sitten alkaa rauhoituttamaan. Ehkä niissä sanoissa jotain järkeä. Eventti. Jokainen investigaattori voi saada yhden fokuksen, käyttää yhden fokuksen saadakseen kluen, tai käyttää yhden kluen saadakseen glamour-spellin. Otetaan Akachi Onella tuommoinen, käytetään klue ja otetaan glamour-spelli. Ensimmäinen glamour on Enchanting Grace. Nois. Ja sitten seuraava kierros.
Yes. Aloitetaan Petterillä. Uidaan 11, levätään. Saadaan tukeen ansiosta 2 HP:ta. Tai 2 sanitua yhteensä. Sen jälkeen Akachi Onölellä mennään uidaan tuonne. Ja hyvä kysymys. Treidataan. Otetaan Akachi Onölelle. Ei vaan annetaan Eric Weiss ja ei treidata vielä mitään. Tehdään Blessing of Isis. Otetaan ylimääräinen noppa tuosta, eli kolmen suksen blessis, tai kolmen vaan Blessing of Isis kahdella suksessilla tarkoitujen äsken piittiä. No joo. Mahtava Abyssin lordia, hänen uskolliset alamaisensa ovat mettästämässä muinaisten palvelijoita. No dentsit kahtovat sinua, että Juis a nice guy. Voit heivata yhden monsterin haluamasi monsterin pois. You may discard one monster of your choice. What? Heitetään leoparimies pois. Ja tämä flippaantuu. Ok, se oli anteeksi, väärä. Blessing of Isis. Okei, muun vuokataan vähän. Paljonko oli sukseita? Kaksi sukseita. Joo. Sä muistelet justiinsa sitä lorua ja tulee muitakin mukavia lapsuusmuistoja mieleen. Yksi valitsemasi investigaattori saa yhden kluen. Okei. Okay. Sen jälkeen menemme järvelle tuolla äsken piitillä. Joo, sä kuuntelet ihastuttavaa ja kenties kevyesti kirosanojen täytteistä keskustelua, mitä nuo sailorit tekasee. Ja ne opettaa sulle aika lailla semmoisia siistiä juttuja. Sä oot yhden talent-konditionen. Kylläpä niitä talentteja peli suoltaa noin kohti. Tämä on huolestuttavaa. Sitten. No sä vähän se kuuntelet niitä loruja, että en kyllä ihan usko, että niinku, me ei tuo oikein kuulosta todelta, mitä on. Ja yrität vähän se selvitellä, että onko oikeasti niin, että merineidot on yläpuolelta kaloja. -1 silmää, kun sä et tiedä niistä mitään. Sehän on mielenkiintoista. Dogko tietää? Ei tiedä. Käytän klue. En halua. Ei onnistu. Sä uskot niiden lirularuloruun ja impei rallore. No, se ei haittaa minua. Sielläkin olemme myös järvellä Akatsionöllä. No joo, siellä paatissa on gangsteri, joka meinaa listiä yhden matkustajan, koska sillä on velekaa. Ja toivot, että se ole sinä. Sä yrität sitä gangsteria pikkusen, yrität kevyesti tintata sitä turpin, kun väkivalta on ratkaisu. Strenaatisti onnistu. No sinähän heivaat sen gangsterin ylilaidan, kukaan ei puhu siitä mitään. Ja matkustajasta tulee sinun uskollinen ystäväsi, saat yhden random ally-assetin. Allyassetti. Mikä on Allyassetti? Sehän on museon direktööri, joka antaa mulle myös random artefaktin. Ja on. Mytoosia lisää. Tämähän lähtee eteenpäin. Paljonko on sinistä? Kaksi duumia. Jip. Monster surge. Monster surge. Antarktikaan ilmestyy Lang Spider ja Sogotti, ja pyramidille tulee Gasti, joka ei tee nyt mitään, koska kukaan ei ole siellä Chocho. Ja Klue. Klue ilmestyy Amazonille. Yliannos taikaa. Se on varmasti pikkuisen liikaa, kun kaiken maailman magia on ja talentteja on jaoteltu liian auliisti ylipaikkojen, että todellisuus alkaa repimään itseään palasiksi. Velhot ja velhottaret, niistä alkaa tulla pikkusen liian OP ja ne alkavat vähän sen joka suuntaan läväyttämään arkaneet aikaa niin kuin rikkinäiset palolamput. Eventti. Jokainen investigaattori flippaa spellin, minkä on saanut. Resolving the effect on its back as if he had rolled only one on the lore test. Okei, äsken piitti feilaa tämän insulting crazy. No joo. Peter ei ihan pysty sitä kaikkea ylimalkaista magiaa käyttämään. Sä voit discardata tämän kortin tai sitten imperata yhtä skillia. Imperataan observaatiota. Flippaantuu, saa pitää se.
Ja sitten täällä Blessing of Isis flippa. No, Isiksen ääni kaikuu kallossasi, menetät yhdessä niityn. Sehän ei ole mitään. Ja seuraava kierros ilmeisesti alkaa. If the spell effect refers to that investigator? Joo, kyllä. Okei. Ei ole mitään muuta siitä. Ei ole mitään muuta. Hienoa. Aloitetaan Akachi Onyelillä. Kävellään Tulchan päälle ja sen jälkeen plästetään sitä tuolla Goldstormilla. Elikkä kolmen nopan Goldstormi. Kaksi sukseita Goldstormin. Kaksi sukka. No tämä hirvistyttävä myrskymytyyri haluaa toisen uhrin. Toinen monsteri sinun tilassa menettää kolme helaa. Ei kiinnosta. No, se ottaa kolme vahinkoa, menehtyy. Tulemme voittamaan tämän kierroksen lopussa. Sen jälkeen äsken Pete jää tuonne, leppää, keskittyy. Ja Akachi Onyela on kaupungissa. No, korruptoituneet poliisit haluavat sinulta pikkusen rahaa. Ja sä juttelet toiselle ihmiselle, että no, kertokaapa, miten noista polarista pahoista pääsee eroon. Taas on testi. Influenssatesti. Onnistuu. No ne poliisit hoksaakin, että oho, hups, no ei näin pitänyt olla, se on aika ilikiä. Ja ne antaa sitten sulle yhden kluen. Ja sitten äsken pitun merelle. Joo, se joku ilikiä hööpiäinen on tehnyt, niin, tai olisiko se joku kesähessu mokannut, että laivassa ei ole polttoaineita eikä sapuuskaa. Toivotte, että selviäisi sitten siihen asti, kunnes tulee tulustus, pelastus, ja te lähdette kahtelemaan ruokaa läheiseltä saarelta. Silmällä kyttäätte, että onko siellä safkaa. Kyllä, käytetään praktisesti, heitetään kolmella nopalla. Ja kaksi sukseita onnistuu. No niin, te löydätte ruokaa ja kai se apu sieltä joskus tulee. En, seuraava. Pöng. Pöng. Pöngin mukaan edetään. Yksi duumi. Ja Reckoning Time. Eli yksi lähtee siitä pois. Yksi pööpätokeni ja Lead Investigatori imperaa kolmea skilliä, minkä haluaa. Imperataan Observaatio, Lore ja Strena. Henkilökohtaiset Reckoningia onko? Nämä Reckoningit. Tämä hiilaa kaikki vaurionsa ja ei ole muita. Sen jälkeen henkilökohtaiset Reckoningit. Velka saavuttaa äsken piiri. No sieltähän tulee velan perijä, niin kuin kuuluukin. Ja se on hyvin oikeaoppinen velan perijä, jolla on kunnolla byrokratiaa völjyssä. Tämä on varmastikin hyvä tarjous, hän sanoo hainlailla hymyilen. Ja ei ole varmastikaan sitten sellainen vaihtoehto, että yrität kuitenkin sanoa, että en mä maksa nyt. Influence. Duke selvittää minun palaa. Keskitytään puhumaan sille. Onnistu. No sä keskityt niin kovasti, että se kyllästyy ja lähtee pois. Hienoa. Sen jälkeen Enchanting Grace, käytetään Attunedia, otetaan tähän kaksi noppaa, heitetään tätä kolmilla nopalla. Kaksi sukseita Enchanting Gracein. Tämä taika on niin hullua, menetät yhden saniityn. Se on ok, ja Attunedi kaksi suksessia. No... Nämä kaikki taikavoimat, ne saa sinun pelot hyppääntymään esiin. Flippaat yhden Madness Conditionin, ellet heivaa tätä pois. Ei ole Madness Conditiota, flippaan ne ympäri. Ja sen jälkeen onko Blessi? Blessi pysyy. Sen jälkeen Akachi Onella, onko Blessi? Blessi pysyy. Ja Rööri. Rööri avautuu San Franciscoon, aika tulee ihan kohta. Sen jälkeen kun tuo on suorittu. Honoret eri menee pyramidille niin kuin kaikki. Verirituaalit. Sä huomaat, miten huputettu tyyppi laittaa siis sen kahvikupin, jossa piti olla kahvia, mutta jossa onkin sun verta, sytytyttää sen tuleen. Samalla hetkellä sulla oikein raivostuttaa ja alkaa kirjaimellisesti veri kiehumaan. Ja mieltin sopukoissa sä kuulet oikein mukavia nautinnollisia ääniä siitä, kuinka se tulsha kärähtää kivusta. Eventti. Jokainen investigaattori diskartoi yhden monsterin, minkä haluaa, ja menettää saman verran helaa tai sanitia kuin sillä on toughnessia. Otetaan Carrier Knight-kantti, menetään 2 HP:ta täällä. Otetaan kultisti, menetetään 1 HP täällä. Ja mytos vai loppu, se ratkeaa. Mysteeri on ratkennut. Aika. Aika.
Yes. Sehän meni vallan mainiosti. Huomasin, Astin peli. Huomasin tehneeni pelivirheen. Nostanut ottaa 3 degradaatiota Akachi Onuelelle, mutta sillä ei näköjään kauheasti ollut väliä. Saat anteeksi, ja olisin se aiemminkin pitänyt myös sitten tuo devastaatio mennä. Ja kyllä, Tulchas pitänyt olla tuolla sillä vuorolla, kun Petri oli tuolla, mutta se mahdollisesti olisi vaan tarkoittanut, että olisi voittanut yhden vuoron aikaisemmin. Tai Petri olisi mennyt nurin. Mutta toisaalta, mikä siinä? Kyllä, ei tapahtunut mitään pahaa. RNG antoi minulle luvan voittaa tällä kertaa. Kiva, kiva. Aivan fantastinen tuuri kaiken. Sain kluet alussa, sain Tunguskan suoritettua, sain Lontooseen manageroitua sen jutun. Tuo ruumori pelotti ihan älyttömästi, koska se voi liipas yhdellä vuorolla teloa kokonaan, mutta hyvää runia ja... Liikaa leikkikortteja, kun kaikella oli vain Monster Surgea. Joo, ja mythospakka, kaikki nuo Monster Surget tuli peräkkäin, niin ei missään vasta tapahtunut Reconingeja, jotka olisi pistänyt minut häviämään. Eli häviön partaalla koko peli, mutta eikö ne aina? Niinpä. Haluatteko jotakin vielä esitellä? Mikä oli aika? Aikahan oli 33 minuuttia 40 sekuntia. Tämä on suunnilleen aika perus, koska yleensä nämä on ollut 37 minuuttia rapiat, ja nopein visin on ollut just se 27 vai 23. 23 minuuttia. Kyllä, joo. Kun kaikki meni ensimmäisellä, kaikki mysteerit ekalla meni, ja pisin, mikä on ollut se tunti 21, joka meni siihen, että hävisi. Joo, kyllä. Mä vetän ihan loppuun asti. Strategia tässä oikeastaan ei kauheasti ollut muuta kuin tuo preludivalinta. Nämä unique-karakteriassetit on parhaita, ja ne maksaa hyvin huokean hinnan, se on vain 2 sanityä. Staminaa, ja valitsin nämä hahmot siksi, koska Akachi Onoele voi teleportata, niin kuin näette, niin rööristä rööriin, ja on lähinnä sulkemassa portteja, mutta nyt meni hyvinkin eri tavalla, ja Ashkenpeed on objektiivisesti paras hahmo tässä pelissä. Se saa liikkua lujaa, sillä on kaikki nuo statit 3, ja sillä on Doggo, joka antaa effektiivisesti 4 mapan, ja se myös aloittaa hyvästä paikkaa, eli Oulusta. Kyllä, aloittaa Oulusta. Ja Azathoth siksi, koska se on verrattain yksinkertainen, siinä ei ole omaa Reconing-efektiä, mitä pitäisi ruveta miettimään. Ja jos hävitään, niin hävitään, eikä ei tule Ancient Onen viimeistä mysteeriä. Ja Eikä siinä, että mä oon puhasta RNGtä, ja melkein joka kerta, kun me ollaan treenattu tätä, niin päivän ensimmäinen peli onnistuu täydellisesti, ja päivän toinen peli on täydellinen fiasko, ja siksi emme treenonneet tänään. Exactly. Kyllä. Oli myös oikein veikeä käännellä korttia suoraan lennosta, että olihan se hauska kokemus. Yes. Eikä siinä. Sanattavat on sanottu. Kiitos äiti, hei sisko, moi iskä. Samat, identisesti sanat. Jes, voi mennä. Jes, sitten voidaan siirtyä tauolle.